halusi tulla, mutta sanoin, että seikkailu on vaarallinen. Taisit valita väärät sanat. Katso. Odota, Muumipeikko. Onneko meidän pitäisi kiivetä? Parasta, että kiipeämme vain Muumipeikon kanssa. Minä en uskalla kiivetä. Minä uskallan. Etkö jäisi täysin minun seurakseni? Vähän matkan päässä tällä polulla on luola. Te voisitte odotella meitä siellä. Me laskeudumme sinne. No mutta miksi ihmeessä te tahdotte kiivetä tuonne? Tytöt eivät ymmärrä